Moi kaikki! Mitä kuuluu kaikki? Tänään on tiistai ja miniloma toinen päivä. Minulla on 1 viikko loma nyt joulukuussa. Olen vain kotona. Lepään kunnolla ja nukkuu paljon ja sitten minä yritän siivota kotia, koska vuosi on päättymässä. Ensi viikolla palaan takaisin töihin. Ja eilen siivosin jo keittiön ja vessan. Ja tämän päivän suunnitelmana on siivota makuuhuoneet ja ehkä myös tämän olohuone. Heräsin juuri ja mä syön aamupalaa. Minulla on teetä ja vähän leipää. Sitten syömisen jälkeen aloitan siivota. Entäs te? Miten teidän tiistai sujuu? Kerrotaan kommenteista. Nähdään! Kiitos kun katsoit! Heippa!